Kun resurssit ovat pienet, niin onko pienellä paikkakunnalla tilaa digitaaliselle nuorisotyölle? Jostain määrin joo, mutta ensin pitää saada tämä manuaalinen toimimaan. No eikö mitään paikkaa ole diginuorisotyölle? Kyllä sillä niin kuin paikkansa on varmasti sellaisella, mutta tämmöisessä pienessä paikassa, kun se työ on niin vahvasti yhden ihmisen tekemää, niin sitten se on se kannattavuus siinä, että näetkö mieluummin ne nuoret tuolla niin oikeasti livenä vai istutko sillä koneella ja sitten tapaat sillä yhden. Toki ne on tärkeitä ne kohtaamiset myös sillä verkon kauttakin. Kaikki eivät pääse sitten liven tilanteessa. Ja se on hyvä tapa myös markkinoida sitä, että mitä nuorisotyö tekee. Me tehdään lennosta sitä digiä. Sitä voisi tehdä paljon enemmän ja laadukkaammin ja paremmin. Mutta monesti se tämä live-työ vie mennessään. Että se on niin paljon tärkeämpää kuitenkin sillä hetkellä, että ei olla itse koneella esimerkiksi avointen ovien aikaan. Verken teettämässä järjestöselvityksessä suurimpana esteenä digitalisaation laajamittaiselle hyödyntämiselle nähdäänkin resurssipula. Et esimerkiksi nuorisotiloja jonkun verran meidän täytyy pitää auki, ja se vaikuttaa sit siihen, että jos meillä on 4 nuorisotilaa, se tarkoittaa, että jonkun verran sinne on työvoimaa aina sidottuna. Et mun mielestä digitaaliseen nuorisotyöhön meidän pitäisi panostaa enemmän ja saada siihen enemmän niin kuin jyvitettyä työaikaa. Et tällä hetkellä monia asioita tehdään niin kuin muun työn ohessa valitettavasti. No tällä hetkellä se tuntuu vähän itsestä siltä, että sitä joutuu vähän tasapainottelemaan ja todennäköisesti tulee sitä tehtyä myös silleen vähän niin kuin työajan ulkopuolella, että sitä ei edes niin kuin itsekään niin kuin miellä työajaksi, että niin kuin mielenkiinnosta vaan niin kuin jatkaa sitä prosessoa, että mitä mä voisin tehdä. Sitten vähän meidän, jotta me saatiin pidettyä se Discordi kerran, tai siis kahdesti kuussa, niin sitten me ollaan jouduttu muuttamaan meidän muuta aikataulua, että me ollaan vaihdettu asioiden paikkaa ja jostain luovuttu, jotta me saadaan se. Mutta kun me koetaan, että se on tärkeä asia, niin sitten me halutaan pitää se myös siellä näillä, mitä meillä on käytettävissä. Ja jos meillä olisi enemmän resursseja, henkilöresursseja, niin nuorisopalveluissa, niin mä uskon, että meillä olisi tiheämmin auki tämä meidän virtuaalinen nuorisotila. Mutta esimerkiksi just sosiaalisen median sit tämmönen satunnaiskommunikointi ja viestintä siellä ja mainostaminen ja tämmönen oman toiminnan markkinoiminen, niin sehän tehdään sitten kaiken muun työn ohessa. Et se on niinku sellainen, niinku sille ei ole mitään omaa jyvitettyä aikaansa. Mutta se, että jos haluttaisiin tehdä niinku todellisesti niinku laadukasta sisältöä, niin sehän vaatisi eri tavalla työaikaa. Et tällä hetkellä ei esimerkiksi tehdä semmoista niinku tiedotus- tai neuvontapalveluita tai sen tyyppistä viestintää, vaan pääasiallisesti viestintä on sitä, että mitä meillä tapahtuu ja missä ja milloin. Tällä hetkellä varmaan käydään vähän sellaista niin kuin pallottelua sen suhteen, että mihin niin kuin siis me työyhteisönäkin, että mihin niitä resursseja laitetaan. Et se digitaalisuus on siinä koko ajan ja sinne pitäisi ehkä panostaa enemmän, mutta tällä hetkellä sinne on vaikea panostaa ennen kuin on sellaiset lukemat, jotka hyödyttää sitä asiaa niin kuin tavallaan tilastojen varjossa. Pohjoisen Keski-Suomen kunnissa on luotu yhteinen virtuaalinen tukitiimi, jossa voi keskustella toisten etsivien kanssa. Karstulassa, Kyyjärvellä ja Kannonkoskella on 2 etsivää, niin ne tavallaan kuuluu sitten tämmöiseen mun seudulliseen tiimiin. Siihen ei ole siis mitään rahallisia resursseja laitettu, mutta siinä on niin kuin tavallaan sitten tämmöinen, minulle kuka tekee yksistään tätä töitä, niin on tavallaan semmoinen niin kuin vertaistuki ja tiimityöskentely sitten aina. Ja käytännössä he siis tapaavat säännöllisesti esimerkiksi Teamsissa ja keskustelevat haasteista. Uuraisten 4H:ssa on pienet resurssit, mutta digitaalinen nuorisotyö on silti erittäin laajaa ja monipuolista. Järketään laneja ja me pidetään pelikerhoja. Meillä on ollut reilun 2 vuoden mittainen hanke, mikä keskittyy puhtaasti niin kuin tuohon robotiikkaan, ohjelmointiin, digitaaliseen puoleen, ja sen puitteissa on tehty sitten yksi nuorisovaihtokin, jossa sama teema jatkuu. Monipuolisia asioita voi tehdä pienilläkin resursseilla. Ja siis se, että jos sulta löytyy läppäri, niin sä pystyt tekemään ihan uskomattoman paljon asioita. Ja sitten se, että esimerkiksi joku tällainen mikrobitti yksittäinen maksaa muutaman kympi, niin jos se on siitä kiinni, niin sitten ei ehkä kannata lähteä tekemään, mutta jos pystyy vaikka 10 tuommoista hankkimaan, niin no mä voin tehdä ihan mitä vaan. Ja ainut varma asia on, että uusia nuorisotyön välineitä tulee ja menee. Muistan, kun olin Äänekoskella nuorisosihteerinä 90-luvun alkupuolella, niin ajelin semmoisen Nokian
kannettavan NMT-kännykän kanssa autolla. Ja se oli se ensimmäinen. Sitten me saatiin pikkuhiljaa aina uudempaa. Se muutos on ollut valtava.